Mikä se on? Mikä se tyttö on? Mikä siellä on? Mene vaan! Mene vaan! Mene vaan! Mene vaan! Cindy! Hyppää! Mene! Mene! Mene vaan! Mene vaan! Mene vaan! Noin! Niin, oliko kivaa? Oho, pääseekö sieltä? Oho, vähän mutan. Ei haittaa. Nyt. Hani. Niin, älä mene sinne sit tielle. Moi moi!